Suomen sodan aselepokuukausien tautihelvetti Peräpohjolassa. Marraskuun 19. päivänä vuonna 1808 solmitun Olkijoen aseleposopimuksen mukaisesti annettiin Suomen sodan ruotsalaisjoukoille 10 päivää aikaa vetäytyä Oulusta kohti Pohjanlahden perukkaa ja emämaata, ylittää Kemijoki ja jättää sen molemmat rannat venäläisten hallintaan. Perääntyvät joukot saapuivat alueelle joulukuun alussa ja päämaja asetettiin Suomen ja Ruotsin nykyiseen rajakaupunkiin Tornioon. Suomalaisjoukot majoitettiin kaupungin lähiympäristöön. Perääntyvän armeijan rippeitä vaivasivat kulkutaudit. Matka Oulusta muodostui puolikuntoisille ja sairaille joukoille koettelemukseksi. Heidän varustuksensa ei ollut alkuunkaan riittävä noin 100 kilometrin hyisen talviseen jalkapatikkaan. Se taitettiin puhkikuluneissa kengissä ja vähäisissä taisteluvarusteissa. Moni jäi matkalle, eikä perilläkään odottanut helpotus. Talvisessa kaauksessa Peräpohjolan köyhät talonpojat vaatimattomine asuinsijoineen joutuivat nimittäin ottamaan hoitaakseen vetäytyvien, huonokuntoisten sotilaiden majoituksen talven ajaksi. Lähes koko armeijan aselepoaikainen huolto jäi siis jo ennalta vähävaraisen paikallisen siviiliväestön vastuulle. Ruoka ei varsinaisesti päässyt missään vaiheessa loppumaan, mutta sen säännöstely oli tiukkaa, eikä etenkään lämmintä ruokaa usein ollut tarjolla. Kaikkialla oli muutoinkin kylmä. Polttopuut oli käytetty loppuun. Niitä ei enää saatu lisää, sillä koko kuljetustoimi häiriytyi pahoin hevosten puuttuessa. Eläimistähän oli talvirehun loputtua luovuttava. Sänkyjä ei täpötäysissä majoitustiloissa ollut, vaan sairaatkin makasivat vetoisille lattioille levittyillä oljilla, joita niitäkin oli niukasti. Armeijan käyttöön anottuja sotasairaaloiksi tarkoitettuja tiloja ei saatu laisinkaan, vaan sellaisiksi ylennettiin pieniäkin maatiloja. Huoltotehtävä olisi ollut paikallisille raskas jo sellaisenaan. Kun vielä ottaa huomioon, että menneisyyden sotajoukot lähes poikkeuksetta kantoivat tappavia kulkutauteja mukanaan, muodostui aselepovaiheen 3 kuukaudesta Peräpohjolassa koettelemus, jota eräs kenttälääkäri vertasi elämiseen kuoleman valtakunnassa. Joukot jouduttiin sullomaan talvikuukausien ajaksi paikallisten poloisiin tupiin, ahtaasiin alkeellisiin oloihin, joiden johdosta kulkutautitilanne yltyi sietämättömiin mittoihin. Paikallisten talonpoikien mahdollisuudet huolehtia edes omien perheenjäsentensä hengissä pitämisestä olivat ankaran sotatalven aikana koetoksella. Kun pakkaan lisättiin vielä noin 15 000 huonokuntoisen miehen läpimarssi, loppuivat heidän resurssinsa niin majoittaa, huoltaa, hoitaa kuin lopulta haudatakin viimein tyystin. Menneisyydessä oli tyypillistä, että taistelukenttien puutteelliset hygieniaolot tarjosivat ihanteelliset olosuhteet monien taudin aiheuttajien leviämiselle. Usein suurempi osa miestappiosta olikin osoitettavissa tautien kuin sotatoimien aiheuttamaksi. Kun henkilökohtaisesta puhtaudesta huolehtiminen vaikeutuu ja sotilaat joutuvat viihtymään samoissa saastaisissa vaatteissa yötä päivää, saattuvat täit ja kirput lisääntyä ja levitä mielin määrin. Syöpäläiset eivät kuitenkaan ole ainoastaan epämiellyttäviä seuralaisia, vaan ne voivat tartuttaa myös vakavia tauteja. Suomen sodan aikana tällaisia olivat toisinto tai pilkkukuume. Ilman viemäröintiä pitkäaikaisissa leireissä ulosteet pääsivät helposti kosketuksiin juomaveden kanssa, mikä puolestaan levitti suolistosairauksia, kuten lavantautia tai punatautia. Sairaiden siirtäminen karanteeniin oli usein mahdotonta. Kaikkialla oli täyttä ja terveet joutuivat pääsääntöisesti jäämään sairaiden joukkoon, jopa hoitamaan heitä, ja näin taudit levisivät helposti sotilaiden majoituspaikoissa. Suomen sodan aselepokauden Peräpohjolassa lääkäreistä ja sairaanhoitotarvikkeista oli jatkuva pula, vaikkeivat tuon ajan kenttälääkintämenetelmät muutenkaan järin tehokkaita olleet. Armeijassa pääasiallisena lääkkeenä oli viina. Sitä ohjeistettiin lisäämään keittoannoksen sekaan, mutta moni nautti annoksensa mieluummin ilman keittoa. Toisinaan viinaan lisättiin pippuria tai pohjoisen yleislääkettä katajaa. Vaikka alkoholi tai siihen sekoitetut mausteet eivät varsinaisesti parannuskeinoina toimineetkaan, pahimmillaan pikemminkin päinvastoin, saattoi humala parhaimmillaan tuoda edes hetkellisen helpotuksen sairaiden kärsimyksiin. Hoitohenkilökuntaa ei ollut nimeksikään, vaan paikallisen väestön, yleensä naisten, oli usein huolehdittava sairaanhoidosta yhdessä lievemmin sairaiden sotilaiden kanssa. Kun paikalliset sitten uupuivat tarttuneen taudin edessä, he veivät tartunnan koteihinsa. Kukaan ei ollut enää huolehtimassa sairastuneista.
Tilanteen vakavuutta kuvaa hyvin se, ettei sairaalla sotilalla hädän tullessa ollut muuta keinoa kuin laskea alleen, lattia peittäville oljille. Työvoiman sekä puhtaiden olkien puuttuessa niitäkään ei lopulta vaihdettu enää uusiin. Mistä tässä ruton tapaiseksikin nimetyssä taudissa sitten mahtoi olla kysymys? Eräs merkittävä asia oikeaan diagnoosiin päätymisen kannalta on se tieto, ettei taudille näyttänyt syntyvän lainkaan immuniteettia. Usein ne, jotka olivat jo kertaalleen parantuneet, sairastuvat pian uudelleen, minkä johdosta he tavallisesti lopulta myös menehtyivät. Aikalaiset kutsuivat tilaa kenttätaudiksi, eli nostoväen sairaudeksi. Todellisuudessa kysymyksessä olivat luultavasti monet yhtäaikaiset epidemiat, jotka jylläsivät ahtaisiin äärimmäisen likaisiin tiloihin sullottujen sairaiden keskuudessa. Kyseeseen saattaisi tulla sellaisten tautien, kuten hermokuumeen, pilkkukuumeen, punataudin, lavantaudin tai erilaisten keuhkojen ja hengitysteiden tulehdusten, kuten influenssan yhteisvaikutus. Lisäksi on huomioitava myös aselepoajan huonoon ruokahuoltoon liittyvät puutostilat. Niistä erityisesti keriikki. C-vitamiinin uupuminen ravinnosta alkoi kuitenkin vaikuttaa vasta kevätpuolella sotatalvea, kun tartuntataudit alkoivat jo hiljalleen hellittää otettaan. Tuohon aikaan muun muassa hampaat pudottavan ja lopulta jopa kuolemankin aiheuttavan keripukin hoitokeinot olivat vielä tuntemattomat. Samoin epähygienisten olojen ja tautien leviämisen välistä yhteyttä ei vielä täysin käsitetty. Tautien uskottiin tarttuvan suoraan pahanhajuisen ilman miasmojen välityksellä. Mikrobien roolista ei tuolloin vielä ollut ymmärrystä. Kuinka paljon uhreja sotatalven aselepoaika Peräpohjolassa sitten vaati? Eräs kenttälääkäri oli listannut sairastuneiden määräksi vuoden 1808 joulukuusta seuraavan vuoden helmikuun loppuun lähes 6000 henkeä, joista noin kolmannes myös kohtasi matkansa pään. Ruotsin puolella Länsipohjassa vielä noin 200 menetti henkensä. Esimerkiksi Alatorniossa myös paikallisia menetettiin normaalivuosiin verrattuna lähes 5-kertaisesti. Nopeassa aikataulussa kertynyt valtava vainajamäärä oli myös haudattava jonnekin. Sairastuviksi muutuneissa pirteissä taudit keräsivät kuolemansatoa niin nopeasti, että yön aikana kuolleet jouduttiin aamuisin keräämään ulkoseinämille odottamaan viimeistä matkaansa kirkkomaan siunattuun multaan. Kirkkomailla haudankaivajat ja myöhemmin toimeen määrätyt sotilaatkin kaivoivat hautoja valmiiksi odottamaan seuraavana päivänä niitettävää kuolemansatoa. Pian heidän yrityksensä eivät enää riittäneet. Kuolleita kasautuu nopeammin kuin hautoja oli saatavilla olevan työvoiman turvin mahdollista avata routaiseen kivikovaan maahan. Hautaamattomia ruumiita alkoi kasautua kirkkomaille, vaikka vainajien tuomisesta oli tehty luvanvaraista. Kielot eivät tietysti auttaneet, kuin vainajista oli päästävä eroon tavalla tai toisella. Pian niitä tuotiin kirkkomaiden sienoille salaa. Lopulta papisto oli pakotettu siunamaan maatilkkuja sairastuvien läheisyydessä, jotta ylivoimaisella tahdilla syntyneet vainajat oli mahdollista haudata kunniallisesti edes joukkohautoihin. Suomen puolella tällaisia paikkoja on lähes 10. Joidenkin sijainnista mainitaan asiakirjoissa ja osa on käyty 1800-luvun kuluessa merkitsemässäkin. Toiset tuntee kuitenkin ainoastaan perimätieto. Tarinoissa hautojen uumenista kerrotaan nousseen routimisen vaikutuksesta nappeja ja jopa miekkojakin. Epätodennäköistä tosin olisi, että aseita olisi heitetty vainajien mukaan, mutta pahoin likaantuneita sotilaspukuja tuskin ehdittiin kaauksessa riisua. Tavallisesti sotilaiden vaatteita ei tietysti haudattu. Käyttökelvottomat usein poltettiin ja kierrätettävät pestiin ja savustettiin katajalla. Toisaalta Suomen sodan uhrien haudoista on aiemminkin löytynyt asepukujen jäänteitä. Nämä monien soturien viimeisiksi sijoiksi jääneet hautakuopat olivat syvyydeltään todennäköisesti vaatimattomia. Pakkasessa maan aukaiseminen on raskas tehtävä. Kun ottaa huomioon tuolloin vallinneet olosuhteet ja hautojen syrjäisen sijainnin, kaivuutoimeen tuskin uhrattiin kovinkaan paljon resursseja.